Pekka Olavi Haavisto. Joo. Kiitos, että pääsit syömään kanssani. Ilo olla täällä. Mä en tiedä politiikasta paljon mitään ja susta vielä vähemmän. Niin kuka on Pekka Haavisto? Eli niin kuin kerrot harrastus, vaikka asuinpaikka, kuka sun työnantaja on, jotain, että mä haluan tietää, että kuka sinä olet. No siis Pekka on tämmöinen 65 vuotta sitten Helsingin Hertsikassa Siilitielle syntynyt kaveri, joka on kolmannen sukupolven helsinkiläinen ja asunut lapsuutta Hertsikassa ja Munkkivuoressa ja tämmöinen lähiölapsi. Idän poiki. Niin, idän poiki Hertsikasta. Ja harrastanut oikeastaan aina niin kuin yhteiskunnallisia asioita, lukemista. Mä olin vähän tämmöinen kirjatoukka varmaan. Menin 6-vuotiaana kouluun, menin vuotta aikaisemmin kouluun. 6-vuotiaana? Joo, koska mä olin niin kuin oppinut lukemaan 5-vuotiaana, niin sitten vanhemmat oli sitä mieltä, että mä tuhlaan aikaa kotona, jos mä en mene kouluun ja muuta. Ja sieltä mä oon tehnyt kaikkea koulun jälkeen, niin mä oon ollut Rock-lehti Rumban kustantaja ja mulla on ollut yritys Rock-lehti, Rockin ajankohtaislehti Rumba, niin ollut sen kustantaja. Ja sitten meillä on ollut semmoinen kustannustalo, jos me työllistettiin 20-30 ihmistä, tehtiin pienlehtiä ja kulttuurilehtiä ja kaikkea tollaista. Mulla on tämmöinen yrittäjätausta ennen kuin mä sitten oon mennyt politiikkaan. Mitä sä opiskelit? Mä menin Valtsikaan Helsingissä opiskelemaan, mutta itse asiassa tämä yrittäjyys vei mennessään. Meillä oli kirjakahvila tuossa 5. linjalla ja kaikkea semmoisia, kaikkea mitä ihminen voi tehdä nuorena. Että tuli tehty ja kokeiltu. No niin, aika aktiivinen ollut. Mikä oli parasta sun nuoruudessa? Tai sellainen muisto? No mä oon ollut Landella kaikki kesät Tampereen takana Teiskossa. Mulla oli opettajavanhemmat. Joo. Ja niillä oli pitkät kesälomat ja mä oon ollut aina 3 kuukautta niin kuin maalla ja opetellut lypsää lehmää ja ajaa hevosella harvakonetta ja tällaista vanhan maatalon meininkiä. Niin ehkä ne kesät on jäänyt, niin kuin lapsuuden kesät on jäänyt aika idyllisenä mieleen. Mulla muuttui kielikin aina semmoiseksi tamperilaiseksi murteeksi, kun mä olin 3 kuukautta siellä ja sitten mä tulin Helsinkiin, niin mä puhuin eri tavalla aina. Miltä se kuulostaa? No siinä oli se omi semmoisia Tampereen tapoja lausua sanoja ja muuta. En mä enää muista sitä, mutta kaikki kaverit aina sanoi pihalla, että mitä sun puheelle on tapahtunut, kun oli ollut 3 kuukautta jossain toisessa ympäristössä. Mutta sulla ei ole enää sitä? Ei mulla sitä aina. Sä pyrit presidentiksi. Tää ei ole sun ensimmäinen kerta. Niin viime kerrasta, mikä niinku jäi mieleen tai silleen, että okei, seuraavalla kerralla mun pitäisi parantaa tää kohta tai tää. Mikä siinä oli sellainen, että... No oikeastaan se 2012 oli niinku iso kampanja, että silloin mä olin toisella kierroksella Niinistöä vastaan. Se oli se kerta, jolloin Niinistö ekan kerran valittiin. Ja, siinähän oli paljon sellaista hypeä, eli meillä tuli paljon... Hetkinen, 2 kertaa valittiin? Mä olin 2 kertaa ehdokkaana, 2012 ja 2018. Tämä on nyt 3. Joo. Okay. Ja 2012 niin siinä oli paljon tämmöistä, taiteilijat teki valtavan konsertin jäähalliin ja Ultra Bra yhdistyi sitä keikkaa varten tai tuli uudestaan niin kuin lavalle ja muuta, niin siitä jäi tietysti, siellä oli hurja kampanjointia. Se, että mikä olisi tehnyt toisin, niin ei sitä pysty ehkä silleen analysoimaan, että se vaan, sanotaan vaan äänet ei riittänyt. Että... No kyllä jotenkin, tai joku sellainen, että hemmetti olisi pitänyt vähän... Ei, tehtiin ihan täysillä. Tehtiin niin hyvin kuin ikinä pystyttiin tekemään. Sale oli vaan... Siinä oli erilaiset ehdokkaat. Okei. Siis sä oot aina ollut kasvissyöjä? Mä oon oikeastaan aina ollut kasvissyöjä. Mä kieltäydyin kouluruuasta ja sitten tuli riita. Ja opettaja sanoi, että on pakko syödä. Niin. Ja mä en tykännyt niin kuin lihan mausta. Ja sitten opettaja sanoi, että pitää olla lääkärin todistus, jos ei syö lihaa. Ja sitten mentiin lääkäriin ja lääkäri kysyi, että mistä ruuista sä et tykkää. Ja mulla oli aika pitkä lista. Ja sitten se niin kuin silleen pyyhki hikeotsalta ja sanoi, no sä oot varmaan kasvissyöjä sitten. Ja tää oli varmaan 60-luvulla aika poikkeuksellista. Sitten menin maailman onnellisempana poikana kouluun lääkärin todistuksen kanssa, että hei, mun ei tarvitse syödä. Milloin viimeksi olet syönyt lihaa? No varmaan joskus silloin skidinä jotain lihapullia tai jotain tuommoista. Älä? Joo. Siis sanotaan joku 50 vuotta? Joo, varmaan yli 50 vuotta. Oikeesti? Joo. Tai sit sä vaan huijaat? En mä huijaa.
Ei välttämättä tarvitse syödä lihaa. No totta. Mutta muuten ihan kroppa on kunnossa. Joo, ja pääkin jonkinlaisessa kunnossa. Niin, energia on ja kaikki. Energia on, joo. Okei. Miksi ihmeessä joku haluaisi jonkun valtion niin kuin presidentiksi? Eikö se kuulosta hyvin raskalta tämä duuni? No tietysti jos ajattelee, että tykkää tästä maasta ja pitää tätä maata tärkeänä, niin silloin ajattelee, että onko itsellä jotain sellaisia osaamisalueita, mitä voisi käyttää Suomen hyväksi. Ja tietysti mä oon ollut 4 vuotta nyt ulkoministeri edellisessä hallituksessa ja aika vaikeissa tilanteissa Venäjän hyökätessä Ukrainaan ja olin mukana Suomen NATO-jäsenyyttä valmistelemassa ja päättämässä siitä ja muuta, niin se koko kontaktiverkko, mikä siinä on syntynyt, niin se on ehkä se arvokas ja se kokemus ja kontaktiverkko, että sitä pystyy presidentin tehtävässä käyttämään. Ja se siinä tietysti niin kuin on sellainen, jos sanoisi, että hei, tämä ei kiinnosta mua ja mä en ole kiinnostunut presidentin tehtävästä, niin sitten jättäisi vähän sen mahdollisuuden niin käyttämättä, että on kuitenkin tehnyt työtä näissä asioissa aika pitkään. Mikä on ensimmäinen sellainen iso muutos, mitä sä aiot tehdä, kun sinusta tulee presidentti? No, ehkä suomalaiset ei odota niin kuin muutosta, vaan jatkuvuutta ja niin kuin turvallisuuden osalta esimerkiksi, että ei tule mitään isoja uhkia. Se on tärkeää. Mutta se tapa, millä mä niin kuin toimin ja miten mä oon toiminut ulkoministerinä, niin mä oon pitänyt paljon tämmöisiä pyöreän pöydän keskusteluja. Ja mä luultavasti presidenttinä voisin jatkaa niitä. Ja otan esimerkin silloin, kun tämä räppäri Einar ammuttiin Ruotsissa, niin me tavattiin Palefacein ja Mikael Gabrielin ja muiden kanssa, että voisiko tämmöinen jengiväkivalta-ilmiö tulla Suomeen, voisiko samanlaista mallia joku kopioida Suomessa. Ja sitten me koottiin porukka, jossa oli asemalasten ihmisiä, poliisia, nuoriso-ohjaajia ja tämmöisiä, mutta sitten kokemusasiantuntijoita Itä-Helsingistä ja maahanmuuttajataustaisia ihmisiä ja muita, jotka on ollut näissä, jotka on lähellä tätä tämmöistä rap-kulttuuria ja vähän tätä jengin kulttuuria ja tämmöistä gangsta-meininkiä myös. Ja meillä oli niinku 2 sellaista tapaamista, missä istuttiin pyöreän pöydän ympäri ja puhuttiin, että mitä tälle ilmiölle pitäisi tehdä ja miten näitä ihmisiä voisi tavoittaa ja näin poispäin. Ja mä luulen, että se, mikä niinku Suomesta puuttuu tämmöisten asioiden ympäriltä, on esimerkiksi se, että pidettäisiin oikeasti tämmöistä dialogia, kutsuttaisiin ihmisiä, jotka tuntee näitä asioita ja voi miettiä, miten voi nuori vaikka vaikuttaa. Ja meillä oli niin kuin erittäin hyviä tapaamisia näistä ja mä luulen, että tämä nyt vain yhtenä esimerkkinä, mutta se olisi mun työskentelytapa, kutsua ihmisiä saman pöydän ääreen, hyvin erilaisia ihmisiä. Joo. Mä itse ajattelen, että sä olisit vastannut, että esim. Verot alemmas tai enemmän palkkaa hoitajille tai jotain vastaavaa sellaista sisäistä. Niin, presidenttihän ei päätä sisäpolitiikasta, niin presidentti ei voi oikeastaan luvata mitään sellaista. Presidentti ei voi luvata mitään sellaista. Presidentillä on presidenttihän ei päätä niin kuin sisäpolitiikasta, vaan päättää ulkopolitiikasta. No, kuka sen päättää? Sen päättää pääministeri, hallitus ja eduskunta. Päättää nämä sisäiset asiat. No. Ja sen takia presidentinvaaleissa voikin itse asiassa vaan niin kuin voi puhua ulkopolitiikasta, turvallisuuspolitiikasta ja sitten tästä arvojohtajuudesta. Eli arvojohtajuus on sitten sitä, että tavallaan ilmaisee mielipiteensä vaikka rasismista tai jostain tällaisesta asiasta, joka vaikuttaa niin kuin tähän Suomi-kuvaan ja suomalaisten asemaan maailmalla ja Suomen vientiin ja ihmisten asemaan tietysti täällä. Arvojohtaminen on johtamista sekin. Joo. No pitää kyllä saada jonkinlainen muutos tuohon sisäiseen konfliktiin. Niin, joo, mutta se on sitten tavallaan eduskuntavaaleissa päätettävä asia enemmän. Niin. Nykyään on niin kallista elää. Niin. Niin kuin kaikki hinnat ja kaikki nousee. Ja niin joo, ja inflaatio on ollut niin kova. Niin. Miten on mahdollista? No se on tietysti tullut osittain tuon Ukrainan sodan tuloksena, että energiahinta on noussut ja Venäjän kauppa on vähentynyt ja näin poispäin. Niin nämä on kaikki vaikuttanut Suomen talouteen tosi paljon. Niin. Sen mä oon kuullut. Mutta toivotaan, että tulee ratkaisu siihen. Vai mitä? Mutta mä ajattelen oikeastaan niin, että jos joku olisi sanonut pari vuotta sitten, että me katkaistaan koko Venäjän kauppa ja me ei tuoda enää yhtään öljyä ja kaasua Venäjältä, että missä tilassa Suomi olisi sen jälkeen, niin moni olisi varmaan arvannut, että me oltaisiin aika paljon pahemmassa tilanteessa, mutta me ollaan korvattu vihreällä siirtymällä uusiutuvilla energialähteillä aika paljon siitä energiasta, mikä aikaisemmin tehtiin fossiilisella energiamuodoilla. Että tavallaan me ollaan, vaikka tämä tilanne ei ole hyvä,
niin me ollaan kuitenkin jaloillamme verrattuna sitten huonompiin vaihtoehtoihin. Hikiseen kyllä ollaan, mutta ei ole kivaa puuhaa. Mutta toivotaan parasta, että jos susta nyt tulee se presidentti, niin tulee muutos. Miltä näyttää, tai jos sä tiedät, niin miltä näyttää presidentin arkipäivä? Jos nyt verrataan siihen, että sulla on nyt tää sun normi arkipäivä ja huomenna, jos niin kävis, sanotaan, että sä oot presidentti 1-2, niin miltä se näyttää? Presidenttihän on, siinä on paljon sellaista edustuksellista, sä käyt avaamassa tilaisuuksia tai teollisuuslaitoksia tai kouluja tai mitä nyt voitkin käydä avaamassa. Sitten sä tapaat itse asiassa aika suuren määrän ihmisiä juuri sen teeman ympäriltä, mikä sulle kuuluu, eli ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Ja sä niin kun osallistut tietysti presidentin esittelyihin. Sulla on osa semmoisia muodollisuuksia, mitkä tapahtuu joka viikko, jossa sä tapaat hallituksen edustajia. Sä istut hallituksen turvallisuus- ja ulkopoliittisen valiokunnan kanssa yhdessä ja näin poispäin. Että sulla on tiettyjä rutiineja, joita tulee, mutta sit sä oot tietysti oman tiedonhankinnan varassa, että kuinka paljon sä pidät yhteyksiä esimerkiksi kansainvälisiin toimijoihin. Mutta kämppä vaihtuu, auto vaihtuu, kaikki tollaset. Niin, se presidentti, se on instituutio sillä tavalla, että sitä, ja presidenttihän suojataan siis aktiivisesti. Kaikilta presidentillä ympärillä pyörii turvallisuusaparaatti ja ne presidentin työtilat on niin kuin sellaisia, joita valvotaan ja näin poispäin, että sä oot tavallaan sä oot sen kansakunnan symboli, sä toimit siinä roolissa. Missä nykyinen presidentti asuu? Presidentti asuu Mäntyniemessä, eli tuolla... Se on presidentin linna tai joku sellainen oma... presidentin linnassa, mutta ei asu siellä. Presidentin työtilat on presidentin linnassa Helsingin keskustassa, mutta sitten tuolla Meilahdessa on presidentin virka-asunto. Niin. Siellä asuu. Sun mesta sitten vaihtuu sinne? No, jos tulisin valituksi, niin totta kai, joo. Et sä usko siihen? Sun pitää niinku sanoa, että usko ittees. Kyllä näin käy, niin... En muuten olisi ehdokkaana. Niin, jos näin käy, niin sitten se on sun uusi koti. Kyllä. Totta kai sä vaadit, että vaihdetaan niin kuin lakanat ja kaikki. Että... Eiköhän siellä ole henkilökunta niitä asioita tekemässä. Aivan, hei. Mulla on sulle lahja. Okei. Pieni hetki. Niinku... Sulla on uudet lakanat sinne vai? No, melkein. Jos mä tällaisen Olkaa hyvä. Hei. Kiitos. Saanko mä katsoa sitä? Kato ihmeessä, totta kai sitä katsoa, mitä siellä on. No. Täällä on onko tää paita tai huppari? Joo. Se on niinku... Oi. Se on niinku pala kerrallaan. Okei, pala kerrallaan, kalisto. Sitten siellä takana... Ja sun on nimmari tossa. Joo. No, hieno. Ja sitten siellä takana on hienompi kuva. Täältä? Niin. Oi. Niin. Sä oot melkein kuin presidenttiehdokasta. Eikö? Onko tää niinku mille vuodelle? Entertainment president. Tässä olisi valmis vaalijuliste. No eikö toi hyvä? Aika hyvä, joo. Tämä on hyvä. Mikä se on? Antonio, joo. Ecuadorista on muuttanut Suomeen. Okei. Teillä menee hyvin kaikki? Joo, me ollaan oltu siis 25 vuotta yhdessä. Mitä? No, joo. Wow. Jotain tällaista. Mä luin tyyliin, että sä olisit tavannut hänet 4-3 vuotta. Ei, kun vuonna 1997. Ensimmäistä kertaa. Okei. Ja hän on politiikassa kanssa? Ei politiikassa, perusti parturi-kampaamon nyt syksyllä. Okay. On ollut tietysti tähän asti tehnyt niitä töitä, mutta avasi oman liikkeen Helsingin keskustassa. Okei. Olette naimisissa? Joo, tai rekisteröity parisuhde. Niin kuin sellainen, mikä... Mitä se meinaa? No se on se, mitä vuonna... milloin nyt ensimmäistä kertaa Suomessa oli mahdollista rekisteröidä samaa sukupuolta olevien parisuhde, niin me rekisteröitiin se, että me ei olla sitten sen jälkeen tehty, mutta se on niin kuin avioliittoa vastaan. Okei. Ei ollut mitään niin kuin häitä? Ei mitään. Oli meillä juhlat, joo, ja Antonin sukulaisia tuli Ecuadorista ja muualta niin kuin juhlimaan. No. Oliko teillä molemmilla niin kuin puvut päällä vai? Oli meillä puvut päällä, mutta me oltiin maistraatissa ja sitten se oli aika hieno, se maistraatin virkamies teki sen seremonian suomeksi ja espanjaksi, joka oli pieni meille yllätys, että se veti ne kaikki
mikä nyt onkaan se vihkikaavatyylinen juttu, niin se veti espanjan kielellä, jotta ne Antonion sukulaiset ymmärsi ja pysy mukana. No niin, tosi hyvä. Hyvä palvelu. Nyt kun sä pääset presidentin tuohon istuimeen, niin kai mä pääsen linnanjuhliin. Aina hyviä toimittajia ja TikTokkaajia tarvitaan linnassakin. Niin, totta. Mutta mä en pidä itteni toimittajana. Mikä sä oot? Mä oon mä. Pekka, olisiko sinulla kysymyksiä minulle? Saat yhden ja mietit tarkkaan. Mitä teet, kun tää sun ohjelma tai kanava, niin lopetat sen, niin mikä on seuraava asia? Mä en ole miettinyt mutta seuraava asia on uusi ohjelma. Joko mä oon tuottamassa sitä tai sitten esiintymässä siinä, mutta mä tuun aina tekemään videotuotantoa. Hienoa. Joo. Menestystä. Kiitoksia Pekka ja toivottavasti sä pääset sinne minne sä haluut. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Hienoa. Kiitoksia.